oli Enon kanssa tosi hauska päivä. Me mentiin semmoiseen paikkaan, joka oli ihan tässä pääkaupunkiseudun lähellä. Sen nimi oli joku Keijukainen. Niin, ei kun se oli Haltia. Haltia oli sen paikan nimi. Se talo oli semmoinen puinen, iso ja uusi talo, jonne oli kerätty Suomen upeimmat luontokohteet saman katon alle. Siellä talon sisällä oli upea näyttely Suomen luonnosta ja ekaksi me mentiin semmoiseen lumikanjonin läpi. Siellä näkee ihan oikeasti, mitä eläimet tekee talvella. Sitten siinä isossa huoneessa kerrottiin, että Suomessa on itse asiassa 5 vuoden aikaa. Kaamosaika on se 5 vuoden aika ja sen näkeminen oli kyllä todella mielenkiintoista. Haltiassa näki kaikki ne vuodenajat ja siellä voi tutustua Suomen kansallispuistoihin. Salin keskellä oli sotkamuna, joka esiintyy Kalevalassa. Sotkamuna kertoo tarinaa luomakunnan synnystä ja kaikki alkoi juuri siitä sotkamunasta. Me käytiin siellä sisälläkin. Paras juttu oli kuitenkin se karhunpesä, jonne sai ryömiä. Siellä mä otin selfienkin. Sitten siellä oli semmoinen kaupunkiluontonäyttely, jossa pääsi katsomaan ja kuuntelemaan, millainen luonto on täällä pääkaupunkiseudulla. Nyt mä tiedän, että luonto on ihan tässä vieressä. Kun Enolle tuli nälkä, niin me mentiin syömään. Mä maistoin sellaista ruokaa, jossa oli voikukkia. En tiennyt, että niitäkin voi syödä. Ja Eno söi kaikkia oudoimpiakin juttuja, kuten havupossua. Me haluttiin tietysti nähdä sitä hienoa luontoa heti ruuan jälkeen. Niinpä me lähdettiin pienelle retkelle Nuuksion kansallispuistoon. Matkalla näimme isoja puita, käveltiin puron vartta, kiivettiin kalliolle kiikaroimaan ja nähtiin ainakin 5 lokinpesää. Tulentekopaikalla me tehtiin Enon kanssa kiehisiä, joilla nuotio syttyy helposti. Mä sain lisätä nuotioon puita. Savun tuoksu tarttui hiuksiin, mutta se oli ihan kiva juttu. Sieltä Haltiasta oli kyllä tosi helppoa lähteä ympäröiviin metsiin vaeltamaan, kun siellä oli niin hyvät polut ja opasteet. Mä olisin varmaan osannut kulkea siellä ilman Enoakin. Ensi kerralla mä osaan näyttää muillekin, mitä luonnossa voi tehdä.